Vesupio. Me juuri saavuttiin meidän hotellihuoneeseen. Tässä on vessa ja suihku. Se on vähän kämänen ehkä. Joo, sitten täältä löytyy kaikille ihan omat sängyt. Ja täällä on vasta paras osuus, nimittäin meidän parveke. Oh my god. Aurinko on laskenut ja nyt me mennään tyttöjen kanssa dinnerille. Look at him. Tässä on kissa ja tässä on meidän hotellin vähän kämäinen vesipuisto. Me ollaan vieläkin täällä meidän hotellialueella ja täällä näyttää tämmöiseltä. Ensimmäisestä päivästä selvitty. Yllätyksenä tuli se, että ostettiin 20 eurolla 1 GB dataa, semmonen reissupaketti, ja mä luulin, että se olisi kestänyt koko reissun, mutta 5 tunnin käytön jälkeen mulle tulee viesti, että mä oon käyttänyt siitä datapaketista 80%, joten käytiin sitten ostamassa tuosta hotellin aulasta 23 GBn SIM-kortit, niin toivottavasti se kestää koko loppureissun. Meillä ei siis täällä hotellihuoneessa ole wifiä ollenkaan, mutta löytyy tuolta hotellihuoneen aulasta, mutta se ei nyt ihan kauheasti helpota. Sitten myös noin miehet on ollut tosi semmosia tunkeilevia meitä kohtaan, että jos ollaan kävelty jotenkin miesten ohi, niin ne on aina sanonut jotain, aina kysynyt mistä me tullaan ja sanonut jotain uulalaa ja kaikkea. Ja sitten mä kävin kysymässä tuolta joltain pääkokiltakin, että mitkä ruuat tuolla on niin kuin lihattomia. Niin sitten hän rupesi selittää, kuinka kaunis mä oon ja kuinka kaikki pojat täällä haluaa mut ja kuinka mä oon ihan prinsessa täällä. Mutta joo, oltiin me tohon osattu vähän varautuakin, mutta silti tuli vähän yllätyksenä. Mutta nyt mennään nukkumaan. Kello ei ole vielä edes 9, mutta meitä väsyttää ihan sikona. Hyvää huomenta, Hurghada. Kello on 7. Niin on. Täällä on aivan ihana auringonpaiste ja sitten lämmin. Tää aurinko paistaa suoraan meidän tähän parvekkeelle. Ihanaa. Siis tämän päivän pläänit. Ensin mennään aamupalalle. Sitten ottaa aurinkoa. Eiks niin? Mm-hmm. Siis me ollaan tyyli ainoita, jotka täällä on herällä. Ihan jotkut muutamat äänet kuuluu. Mutta musta tuntuu, että täällä ei oikeesti ketään. Musta tuntuu, että no on tuolla jotkut. Alakerran röökinposki oli jo ennen 7 röökillä. Okei. Huhhuh. Joo. Sitten me ajateltiin, että olisi kiva mennä shoppailemaan. Mitä se Ansku huutaa? Ja sitten, mitä vielä? Ja sitten meillä on treffit ehkä. Meillä kaikilla 3 ja 1 tanskalaisella tai jollain Tinder-äijällä. Jos nyt sais niin kuin jotain siis turvallisia miehiä tännekin, kun miettii, että täällä on vähän näitä tämmösiä, jotka flirttailee ja yrittää jotain koko ajan. Joo. Nyt tulee pitkä selitys. Aamupalalla käyty ja nyt me ollaan menossa tänne meidän hotellin beachille. Tässä on egyptiläinen pulu ja tässä on meidän hotellin tämmönen oma ranta. Me
ollaan täällä meidän hotellin rannalla ja sitten tuohon tuli joku mies kaupittelee meille jotain hierontoja ja sitten se antakin meille käsihieronnat ja Niinalle selkähieronnan ilmatteeksi. Ja sen jälkeen se halusi, että me tullaan sinne johonkin oikeaan hierontaan ja kaikkea, mutta se oli tosi ylihintainen. Nyt on otettu aurinkoa ja seuraavaksi me lähdetään shoppailemaan. Ja se shopping centeri on 17 kilsan päässä, mutta me katsottiin, että Uberilla maksaisi vain €50 sinne. Tässä on tyttöjen asut shoppailureissulle. Me vaihdettiin vähän Egyptin rahaa. Selvittiin ensimmäisestä taksikyydistä ja toi oli ihana toi taksikuski. Ensinnäkin toi matka olisi maksanut niinku vaan 100 Egyptin puntaa, mutta me annettiin sille sitten tuplana 200, koska me saatiin laittaa suomalaista musiikkia siellä ja sitten tarjosi meille röökiä ja kaikkea. Oli kyllä hyvä. Mutta nyt tultiin tänne shoppailemaan. Paikallinen ruokakauppa tänään testissä. Löytyy morapatukka ja sitten kiinnitettiin heti huomiota siihen näin vanhoina kaupan työntekijöinä, että täällä on kaikki nämä tuotteet tälle edessä tälleen feissattu. Näyttää, että kukaan ei olisi täällä ikinä ostanutkaan mitään. Joka hyllyllä on tälleen. Niin näytti Big Tasteen vittu päiväpäivä. Nyt me ollaan tullut kunnon tämmöiselle jollekin shoppailukadulle. Täällä on kaikkia tämmöisiä pieniä kojuja. Ja nyt on kulttuuria. Joo, nyt me tavattiin meidän taxidriveri uudestaan. Se oli yhtä kiva täällä ja nyt me näytetään tältä. Joo, me näytetään tältä. Kuvattiinko me siellä taksissa tai? Kuvattiin. Oh my god. Kokonainen päivä me ollaan päätty johonkin tämmöiseen. 1000 كمل والله 1000 كمل. Mitä meidän Egyptin loma meni siihen, että mä olen jossain random kaupassa jonkun random egyptiläismiehen hierottavana. Niin, me käveltiin täällä kaduilla ja sitten yhtäkkiä joku mies on silleen, jotain se sanoi eka ja me ignorattiin se vaan. Sitten se sanoi, että hei I know you. Sitten mä luulin, että se on joku skämmi. Mutta ei, kun se oli se meidän taksikuski, joka heitti meidät tonne shopping centerille. Ja sitten se antoi mulle läpy ja se halusi, että me tullaan sen kauppaan. Ja sitten me juotiin jotain teetä, mutta ilmeisesti meitä ei huumattu. Sitten se teki mulle joku hieronnan ihan ilmatteeksi kaikkea ja sitten me saatiin tämmöiset korut. Hyvä, että ei ole ihmiskaupassa ainakaan vielä. Ollaanko me nyt lähellä Ampua? Mitä lähellä? No sitä taksia. Tai lähempänä semmoista paikkaa. Kattokaa, tuossa on näitä kanoja myynnissä. Ei, mutta Mä ostettiin joltain katukauppialta flip-flopit. Nyt ollaan hotellilla ja me äsken sovittiin Tinder Omarin kanssa, että me nähdään B2-klubin ulkopuolella heti kun ne ovet aukeaa ja sen kaveritkin tulee sinne. Ja Omar on siis portugalilainen, myös 19-vuotias, niin toivottavasti he ovat hyvää seuraa, toivottavasti ei kuolla klubilla ja toivottavasti he suojelevat meitä. Me tultiin tänne dinnerille ja me nähtiin toi pääkokki, mikä eilen tarjoili mulle. Niin nyt hän tuli kaikkea juttelemaan meille ja sitten on tuomassa mulle ranskalaisia pöytään. Ei sitten enempää viittinyt näitä ranskalaisia tehdä ja se tuo mulle vielä kohta spring rolls. Ja sitten noi kaikki muut työntekijät täällä, niin se kokki oli silleen, että Moona on täällä taas ja noi kaikki oli silleen, että hei Moona, hei Moona. Täällä meidän hotellilla on noita kaikkia kauppoja, niin mä ajattelin, että siellä olisi niinku kalliimpaa, mitä tuolla kaupungissa, mutta ei, se olikin toisinpäin. Mutta ostin nyt täältä hotellilta mammalle ja äitille tuliaisia. Äitille tämmöinen kissa ja mammalle tämmöinen koru. Meillä ei ollut tarpeeksi rahaa mukana, niin Anniina nyt vaan otti ton laukun ja lompakonkin. Me vaan saatiin noin mukaan. feikkiä. Niin.
mut silti. Anniina ja Niina osti tämmöset Egypti-huivit. Ja sitten minä ostin tämmösen feikin tietenkin, mutta tämmösen diesellaukun. Tää on kiva, kun tässä on tää lyhyt ja pieni hihna. Tosi jöpö. Siis me oltiin vaan tuolla lobissa juomassa meidän paskonmakuisia all-inclusive drinkkejä. Ja sitten me tultiin kädestä repimään johonkin diskoon. Mä en edes tiennyt, että tuolla on tommonen. Nimenomaan. Joo. Ja sitten meille kerrottiin, että tältä hotellilta tehdään myös jotain retkiä klubeille. Sitten kun me sanottiin, että me ollaan menossa omille teille, niin no hotellityöntekijät sanoi, että on vaarallista. Tosi kiva. Suunnitelmien muutos. Ei lähdetäkään omille teille, vaan lähdetäänkin tämän hotellin kanssa sinne yhteistripille baariin. Tai kun ne puhuu, että vain 3 tyttöäkö? Tai sit noi oikeesti saa jotain provikkaa siitä, että ne oh my god. Mä just kun mä reittiin sinne. Tästä kesä voi alkaa, nosta tanssia jalkaa, kohta pääsee ryt. No niin, me vaihdettiin klubia ja me löydettiin portugalilainen Omar, joka ei ole portugalilainen, koska heti kättelyssä se puhuu arabiaa. Niin en tiedä mitä viikkoa. I love you too. Yeah, I love you too. European and Scandinavian. Ollaanko me hengissä? Hyvää huomenta. Tulin yksin aamupalalle, koska Niinalla ja Anniinalla kesti. Anniina ja Niinakin ovat saapuneet. On vähän tukkakipeänä. Klubi-ilta meni hyvin, ollaan hengissä, kukaan ei myöskään huumannut meitä. Jossain kohtaan, kun mä kävelin ilman sitä Omaria sillä, että se tulisi vähän tohempaa, niin sitten joku mies vaan otti mut silleen kainaloon. Mä en edes kattonut sitä tai hymyillyt sille tai mitään, se vaan otti mut yhtäkkiä kainaloon, mutta ei sen pahempaa. Plus, että hiukset haisee ihan röökille, koska siellä sai polttaa röökiä sisällä. No niin, nyt ollaan päästy tämmöiseen pakettiautoon ja ollaan lähdössä kohti Orange Baytä. Hello, do you want shisha? Ollaan nyt selvitty Orange Beachiltä takaisin tähän pakettiautoon. Ja venematka takaisin oli yhtä hirveä, mutta siltä ei ole nyt materiaalia. Toi meidän pakettiauton kuski tonne Orange Baylle mennessä, niin hän kysyi mun Instagramia kuvia varten. Ja mä luulin sitten, että se tulee sinne Orange Baylle mukaan ja ottaa meistä kuvia tai jotain, niin annoin sille sen. Mut siis se rupesi heti sanoa jotain, että tästä ei saa kertoa sitä kellekään ja jotain mä olin, että ok.
Ja sitten hän ei suinkaan tullut sinne Orange Baylle eikä tullut ottamaan mitään kuvia. Ja sitten hän laittoi mulle siellä, kun me oltiin siellä, niin hän laittoi mulle viestiä, että how are you? Ja sitten kun me tultiin takaisin, niin hän oli tietenkin meidän kuski taas. Ja sitten samalla kun hän ajoi sitä autoa, niin se laittoi mulle viestiä sieltä etupenkiltä IG:n kautta. Ja sitten kun me päästiin siitä autosta ulos, niin sitten hän näytti mulle vielä Google-kääntäjällä. Hän oli kirjoittanut puhelimeensa, että why didn't you reply to my messages? Ja sitten mä vaan sanoin thank you, enkä vastannut siihen mitään. Me tultiin nyt testaamaan toista ravintolaa täällä. Me ollaan aina syöty vaan tuossa yhdessä, niin nyt on testissä. Täällä on jotain naakkojakin meidän kanssa. Niina meni nyt ruokalevolle ja me lähdettiin uhkaamaan henkäämme tänne kaupunkiin. Ai nyt! Löydettiin täältä vissiin paikallinen kaatopaikka. Me ollaan niinku julkkiksia täällä, kaikki taksit koko ajan tööttäilee. Shakira! Joo, Shakira kyytiin ja kaikkea. Sellaiset pojatkin. Siis se poika, se jätti sen kaverinsa skootterilla ja sit se tuli meidän luo, että joo, tulkaa kyytiin. Ja se kaveri jäi sinne taakse kävelemään. Nyt on vaihdettu vähän lisää tätä Egyptin rahaa, koska edellistä loppui alta aikayksikön ja nyt lähdemme Hurghadan satamaan. Tytöt on tullut vähän parempaan paikkaan syömään. Nyt me ollaan vaan chillaamassa hotellihuoneella ja syömässä herkkuja, mutta huomisen plääneinä olisi heti aamuvarhain 7.20 lähteä safarille ajamaan mönkkäreillä ja ratsastamaan kamelilla. Sitten illalla me menemme El Gounaan, eli toiseen kaupunkiin, tapaamaan Omaria. Mm-hmm. Ja Marian. Ja Dumlea. Eli Omarin kavereita, jotka olemme itse nimenneet. Me mennään niiden kadinnerille. Nyt ollaan syöty äkäseen aamupalat ja nyt lähdemme safarille. Kerrankin hienon näköinen bussi nyt kelpaa. No kaikki löytää värisiä yleensä. Nyt uutta kulkupeliä! Safarikuskit pisti suomalaista musiikkia, kun kuulee, että me ollaan Suomesta. Vaikka täällä on muitakin, mutta ollaan selkeästi lemppareita. Nyt saavuttiin tämmöiseen beduiinikylään. Se on mun mielestä paljon pienempi. Tänään testissä beduiinikylän vessa. Joo, täällä ei oo paperia.
Täällä on ihan normi, että nämä kaikki miehet yrittää meitä. Toi meidän joku tourguidekin sanoi, että me ollaan tosi kauniita kaikki. Ja sitten äsken me käytiin jossain kaupassa, niin sitten se kysyi multa, että onko mulla poikaystävä. Mä sanoin, että ei, niin sitten se sanoi, että don't worry, I am here. Ja olemme päässeet hotellille nyt lounasta. Nyt lähdemme hotellin rannalle. Ja tällä kertaa mulla on aurinkorasvaa, koska mähän olen siis ihan palannut. Mä äsken opetin ja näytin noille hotellityöntekijöille, että mikä on Tinder. Ja sitten toinen hotellityöntekijä tuli nostelemaan tuota mun aurinkotuolia tuolta perästä päin. Okei. Niina ja Anniina lähti kävelylle ja etsimään myös Anniinalle takkia, kun minä taas jäin tänne hotellille ottamaan vähän lepiä. Mutta nyt olen uudessa iskussa. Olen myös viestitellyt Omarille ja meillä on siis tripla-deitit. Ja olemme menossa sinne El Gounaan. Mä luulen, että se on erillinen kaupunki, mutta ei olekaan, vaan se on niinku osa tätä Hurghadaa. Mutta siinä ajaa 40 minuuttia. Mutta se taksimatka maksaa vain alle 3 euroa ja se menee vielä 3 pekkaan, joten ei todellakaan paha. Ja se ravintola, mihinkä se teki pöytävarauksen, on joku semmonen joku Tsuni. Ja mä menin katsomaan niiden IG:tä, niin se näytti aika hienolta paikalta. Ja kuulemma siihen pöytävaraukseen tarvittiin jokaisen IG. Mitä ihmettä? Ok, mutta annettiin IG:t sitten. Ja siinä ruokapaikassa on myös samassa joku klubi. Niin en tiedä, olemmekaan menossa myös sinne. Mutta katsotaan mitä ilta tuo tullessaan. Ja nyt alan meikkaamaan ja koitan vähän peittää tätä mun palannutta naamaa. Tätä rintaa en pysty peittämään, mutta ehkä se on ok. Mona on lepäämässä ja me tultiin shoppailemaan Anskun kanssa. Ja me just otettiin yhteiskuva paikallisten kanssa. Joo, koska me oltiin valkoisia ja me ollaan suomalaisia. Kahden naisen kanssa otettiin yhteiskuva. Ja joku paikallinen oli silleen, hei voitais ottaa yhteiskuvan noitten kanssa, koska ne ei ite osannut enkkua. Joo. Et näillä mennään. Niina ja Anniina are back from the kävely ja takki löytyi myös. Ja nyt me lähdemme Anniinan kanssa vähän syömään, koska Omarin kanssa triplatreffit ovat vasta kello 9. Joo, meillä tosiaan tuli vähän kiire lähtöiselle ennen koulua. Toi Mona lähti juokseen hakeen takkia yhdestä kaupasta, mistä se löysi sen, mutta ei halunnut ostaa sitä vielä. Niin nyt me kiidämme taksilla sinne. Tosiaan meidän treffit alkaa 20 minuutin päästä, meillä on se pöytävaraus. Me kadotettiin ajankulu aivan täysin ja hypättiin nyt taksiin. Siinä on siis 45 minuutin ajomatka. Ei ihan, siellä oli just että no sandals, vittu. Se yksi vittu lähtee. Yeah. Olemme saapuneet turvallisesti hotellille. Kello on jotain vähän yli 2 ja meillä on huomenna lähtö 9.20 spaahan. Ja jouduin nyt jättämään mun egyptipoikiksen, mutta se oli ihan sikamukava ja oli tosi kiva päästä juttelemaan kulttuurieroista ja kaikesta. Hyvää huomenta! Mä olen ollut hereillä yli tunnin, koska mä herään joka aamu siihen, että tänne mun huoneeseen paistaa aurinko. Mutta Anniina ja Niina nukkuvat vielä ja me lähdemme tunnin päästä kohti spaata, jossa meillä on vielä kasvohoito ja hieronta. Ja toi koko lysti maksoi 15 € per henkilö. Ja tällä hinnalla ei saisi edes pelkkää hierontaa Suomessa, niin aika hyvä. Ja kiva, kun meille koko ajan sanotaan kaikesta, että mikään ei ole turvallista. Ei ole turvallista mennä klubille ja
Sitten me ollaan käytetty semmoista sovellusta kuin InDrive. Se on vähän niinku Uber, niin toi Omar sanoi, että se ei ole turvallinen. Ja sit sanottiin, että turvallista mennä Kairoon ja kaikkea. Mutta mitään ei vielä tapahtunut, niin hyvin menee. Annina ja Niinakin ovat heränneet. Oletteko innoissanne? Meidän kolmannet hibiskusteet. Olemme juuri tulleet spaasta ja hieronnasta. Spa oli tosi kiva ja scrub oli tosi kiva. Me oltiin Anninan kanssa samassa hierontahuoneessa ja ne hieroit vaan puhuu koko ajan toisillensa. Ja Joo, se oli ihan sika-ärsyttävää, kun ne puhuu toisillensa ja ne siis lopetti hieronnansa silloin, kun ne jutteli toisillensa. Kun ne oli niin kiireisiä puhumaan toisillensa. Joo, mutta Niina oli eri huoneessa ja Niinan kokemus oli Erittäin hyvä siis. Oikeesti musta tuntuu, että toi hieronta oli ehkä parasta noista kaikista. Joten aika inhottavaa, että kaikki nämä työntekijät on vähän erilaisia. Ja sitten se mun hieroja, niin se naksautti myös mun sormia ja varpaita. Ja sitten se veti mun varpaita ja sitten se myös naksautti niskat. Ja olemme saapuneet hotellille. Nyt olemme vähän vaihtaneet auringonottoympäristöä, nimittäin tulimme poolille ottamaan Arskaa. Red Bull maksaa 80 senttiä. Menemme nyt etsimään jotakin ruokapaikkaa. Toivottavasti emme saa ripulia tai ruokamyrkytystä tai mitään vastaavaa. Ei me löydetty tuolta kadulta mitään ruokapaikkaa, niin otettiin nyt taksi tuommoiselle kadulle, missä katsottiin, että on ainakin Mäkkäri ja KFC, niin kyllä me nyt jotain saadaan syötyä sitten. Me lähdetään Kairoon aamulla, eli 1 yöllä probably. Ja nyt me yritetään mennä nukkuu, kello on 19.17. Ja yritetään saada unta sellainen 12 asti ja sitten katsoa, että moneltako se meidän pick up time on. Ja sitten nukkua joko uudestaan tai herätä ja nousta ja äkkiä mennä sinne autoon. Välittömästi joudumme pysähtymään johonkin. En tiedä mikä tämä on. Onko tämä joku tietulli tai joku, en tiedä. Testettiin tämmöstä, tai minä testasin tämmöstä morpatukkaa. Tämä maistuu Marsilta, mutta tää niinku on suklaata tää juttu. Olemme vihdoin päässeet tuolta tila-autosta pois. Vietimme siellä 7,5 tuntia, koska jouduimme istumaan jossain tulleissa. Pisin aika oli 40 minuuttia, kun istuttiin yhdessä tullissa, mutta nyt olemme saapuneet ensimmäiseen kohteeseen, joka piti olla pyramidit, mutta ei selkeästi ole. Meille tuli aivan yllätyksenä tämä vessakulttuuri täällä. Nimittäin ensimmäinen semmonen joku tullihuoltoasema, mihin pysähdyttiin, niin siellä maksoi vessa euron, mikä on siis aika iso raha täällä. Ja sitten toinen, mihin pysähdyttiin, niin siellä oli vessa ilmanen, mutta siinä oli semmonen juju, että paperi maksoi. Eikä paperi pitäisi olla joku ihmisoikeus. Joo, ja sitten en tuolla voi kuivata edes käsiäkään mihinkään. Ja ne on aivan hirveät noi vessat, oikeesti haluan kotiin. Enjoy. So she's not wrapped up now. He's not wrapped. pyramid. The importance of this pyramid is really take the negative and negative. Paras asia Egyptissä on se, että nämä korkit lähtee irti. Ei olla vieläkään päässyt pyramideille, vaikka se pitää olla päivän eka juttu, mutta menemme nyt syömään. Ja se on se, mitä laitetaan
Muilla on kanaa ja lihaa, mutta minun kasvisvaihtoehto tälle on ranskalaiset. Meidän kanssa otettiin yhteiskuvaa vaihteeksi. Tästä kuvia. Kun päästäis vaan silleen niinku... Is that perfect? Of course. Olemme nähneet yhden maailman 7 ihmeestä ja päivä on taas venynyt. Meidän piti olla hotellilla takaisin 10-11 maissa illalla, mutta emme kyllä ole, koska kello on nyt joku 4. Joo, 4. Ja täältä kesti viimeksi ajaa 7,5 tuntia. Vesa on odottanut hittiä. والله الحمد لله يا خالد والله الحمد لله رحمة كل شيء. في عندك نزلة وطلعة كده. Nyt olemme pysähtyneet huoltoasemalle. Vihdoin ja viimein hirveä pissahätä. Habibi Niina on myös matkassa ja meillä on vielä joku 2 tuntia matkaa jäljellä. Ja tämä driver siis koitti iskeä Anniinaa. Kyllä vain. Hän kysyi numeroa, mutta Anniina ei antanut. En antanut, älkää antako. Ja sitten tämmönen meidän hotellityöntekijä, jolle mä annettiin meidän IGt, niin hän laittoi mulle jotain viestiä, että onko mä sinkku, ja sen jälkeen se laittoi jotain, että hän on kattellut mua jo heti alusta asti ja kaikkea. Että joo, ihan normimeno täällä. Ihan basic. MC-koppa, koppakuoriainen, koppakuoriainen. Ja Kairostakin olemme selvinneet! Wuhuu! Paljon onnea! No niin, nyt me mennään testaamaan tätä meidän aquaparkkia ekaa kertaa. Yeah. Nyt olemme ottaneet arskaa. Seuraavaksi lähdemme syömään ja sitten menemme Anniinan kanssa ottamaan geelikynnet. Anniinalla on tosiaan synttärit tänään, niin meidän oven tultiin koputtamaan, niin Anniina sai synttärikortin. Ja nyt menemme lounaalle. Tulimme ihan rannalle syömään sitten. Anniina sai rantabaarista myös synttärilahjan ilmaiseksi. Testis tänään. No ei sitten. Saa nähdä maistuuko swimming pool. Ei maistu pahasti swimming pool. Maistuu ihan vähän. Siis noissa melkein kaikissa juomissa, mitä me ollaan nyt täältä otettu ilmaiseksi, niin on maistunut vähän uima-altaan vesi, kyllä. Me lähdemme nyt eka shoppailemaan supermarkettiin ja sen jälkeen menemme ottamaan ne kynnet. Tultiin vähän ottaa pientä snackia tämmöiselle johonkin kujalle. Tämmöset tuli. Meitä skämmätään täällä koko ajan. Eilen kun käytiin jossain ravintolassa, niin siinä tuli lisää hintaa. Sitten tänään kun käytiin, niin sama juttu.
Sitten mä katsoin siitä kuitilta, että se juoma, minkä piti olla 65 Egyptin puntaa, niin olikin 75. Sitten mä sanoin siitä ja sitten se sanoi, että misunderstanding, joo niin varmaan. Mutta siinä oli silti vielä 5 puntaa liikaa, mutta siinä me oltiin silleen, että ihan sama. Ja sitten noi kynnetkin, niin eka siihen tuli lisää hintaa noista koristeluista, joo ymmärrän. Mutta sitten sen jälkeen tuli vielä lisää hintaa jostain, ei tiedetä mistä. Mutta joo, maksettiin silti sen verran. Viimeisen illan kunniaksi ja Anninan synttäreiden kunniaksi lähdemme klubille. Yksi sormi, 2 sormi, 3 sormi, 4 sormi. Let's go! Say something! From Russia with love. Of course, from Russia with love. Yhdestä klubi-illasta taas selvitty ja voimme hetken arvostaa sitä, että Suomen klubeissa ei saa polttaa sisällä, koska tuolla ei mikään muu haissut kuin rööki. Ja nyt se haisee taas kaikissa vaatteissa ja hiuksissa. Nyt on viimeinen aamu, kun herään näistä maisemista ja viimeinen aamu, kun menen syömään tätä all-inclusive aamupalaa. Mä oon aivan totaalisen kyllästynyt näihin hotelliruokiin täällä. Mä en malta odottaa, että mä pääsen kotiin ja syömään vaan pakastepizzaa. Tosiaan meidän matkatavarat paino mennessä jo 22,5 kiloa ja se saa olla 23 kiloa, joten paljon sun outfit maksaa one by one? No mulla olisi vähän takkia ja hupparia ja fleeceä ja... Itellä löytyy housut, hame, farkkutakki, huppari, röökihainen paita. Nyt meidän sairaalarannekkeet katkaistiin, nyt se on ohi. Ohi on. Viimeiset vlogailut. Moonalla on vaikeuksia meidän matkalaukun kanssa. Joo, nyt ei ole enää Egyptin hinnat. Kun ollaan lentokentällä, mutta Tää oli pääsimme... melkein 5 euroa. Pääsimme turvatarkastuksesta. Ja laukku ei ollut ylipainoinen. Perfect. Olemme nyt lentokentällä ja kohta lähtee lento takaisin Suomeen. Ja fiilikset reissusta on erittäin hyvät. Olemme hengissä. Mitään pahaa ei tapahtunut, vaikka kovin peloteltiin. Jep. Mitkä on Anninan ja Niinan fiilikset? Hyvät fiilikset. Joo, oli ihan sekä hyvä reissu, että sille voidaan kyllä suositella, että lähtekää ihmeessä, että ei nyt tarvi niinku pelätä oikeasti tapahtuisi jotain. Että joo, oli ihan siellä niinku ahdistavia tilanteita ja miehet huutelee kaikkea tämmöistä, mutta ei ole semmoista, että tarvitsisi oikeasti pelätä henkensä puolesta. Ja suositellaan, että lähtee tyttöporukalla vaan. Nee.